Ja sitten avaan tuolta meidän slaidin. Eli puhutaan muistista. En tiedä, seuraatteko meidän Instagramia, mutta mulla on siellä nyt ollut muistiteemasta. Oletteko te huomanneet tai katsoneet Instagramia? Mä en käytä Instagramia. Joo. Joo, mä voisin sitten, jos sä et käytä, niin voisin näyttää, mitä meillä siellä on. Tuolta voi katsoa, niin nämä menee. Käytätkö sä Facebookia? Joo. Joo, no sinne mä yleensä aina jaan nämä sinne myöskin, mutta täällä on vähän muistisairauksista ollut. Sitten täällä on, onko sulla hyvä muisti? Sitten täällä on tällainen, niin kuin, tämä on Kela, että tässä on, tämä ei varmaan nyt pyöri tästä eteenpäin, mutta täällä on vähän, että miten kohtaat muistisairaita ihmisiä. Tällainen diasarja, siinä on 9 erilaista, tai tällainen lyhyt video. Ja otetaan Esraa tuolta sisälle, ja sitten on vähän muistiin liittyviä sanoja, mutta mä yleensä kyllä yritän ehtiä tai muistaa jakaa niitä aina tuonne Facebookiin myöskin, niin siellä meidän sivuilla voi käydä katsomassa. No niin, katsotaas, onko Esran mikrofoni nyt auki. Edelleenkään ei oo. Joo. No, mä kirjoitan tuohon Esralle vielä vähän ohjeita, niin Selin, kerro, minkälainen muisti sulla on? No mun mielestä se on hyvä tai se kelpaa hyvin toistaiseksi. Kelpaa sulle. Joo. Mutta mä teen paljon muistiinpanoja myös, eli ne auttaa, jotta mä en kuormita mun aivoja niin paljon, että mun ei tarvi muistaa kaikkea. Joo, eli sä hoidat sun muistia sillä tavalla. Joo. Joo. Onko sulla jotakin vinkkejä, muistitekniikoita? Sä ainakin opit sanoja hyvin, niin onko sulla miksi sä muistat sanoja tosi hyvin? Mun mielestä se auttaa, kun esimerkiksi mä kirjoitan sanoja ylös esimerkkien kanssa. Ja silloin niissä on enemmän kontekstia, eli ei pelkästään yksittäisiä sanoja, vaan siinä on myös merkitys mukana. Ja kokemukseni mukaan se auttaa paljon, kun mä kirjoitan Joo. esimerkkilauseiden Joo. kanssa. Joo. Ja kyllä se on kaikkien oppimisteorioiden mukaan myös se, että jos sä elaboroit, sä selität niitä sanoja ja pohdit niiden sanojen merkitystä, niin silloin sä myös muistat niitä paremmin. Joo, hyvä. Terve Mila, tervetuloa mukaan. Remia, millainen muisti sulla on? Mielestäni mulle on huonompi muisti. Koska koulun jälkeen mä en yritä muistaa vinkkejä. Nyt mä opiskelen suomen kieli. Mä yritin muistaa monta sanoja, mutta en osaa. Joskus. Mutta mä yritin sanoa sanallisesti. Sitten se auttaa minua muistamaan
Muistan vaikea sanoa. Joo. Ja toi on toinen tekniikka, että jos tuossa oli Selinillä oli tuo, että esimerkkien kanssa, eli siihen tulee se konteksti, on aina sanat ja sitten lauseet tai ympäristöt, mutta sitten toisto on toinen, että kun sä toistat riittävän usein, niin sitten sä muistat paremmin. Kyllä, hyvä. Kyllä. Okei, joo. Saitko Milla mikrofonin auki? Joo. Moi, mitä kuuluu? Moi, Ope. Joo, ihan hyvä, kiitos, Ope. Joo. Mutta siis sinulla on kaiken ok. Sinulle. Mikä on? Toivottavasti, I mean, mä toivon, että sinulla on ok myös. Kyllä, joo, mulla on Joo. kaikki kunnossa. Okei. Kaikki on ok. Joo, ja hyvä kuulla, että sulla myös. Me puhutaan, Mila, tänään muistista. Onko sulla hyvä Joo. muisti? Ilma. Ilma ja elämä ja like in life or missä? No ihan joo, että muistatko sä helposti asioita, tai jos sä esimerkiksi opiskelet, niin onko sun helppo oppia asioita tai muistamaan asioita, tai jotkut ihmiset, niillä on toisen tyyppinen muisti, muistaa pitkän aikaa vanhoja asioita, ja toisilla on iso työmuisti, muistaa asioita, jotka on miten mä sanoisin sen, lähihetkinä tai vähän aikaa sitten tapahtunut. Miten sun muisti Okei, toimii? okay, joo. Joo, mulla on huono muisti, koska kun mä olen 20 vuotta, joo, mun isä kuuli. Se on mun syntynyt päivä. Yes, syntymäpäivä, birthday, yeah. Joo, mun syntymäpäivänä. Joo, mun se päivänä. Aivan, joo. Joo. Onko tämä, Milla, onko tämä muisto vai muisti? Muisto olisi memory. Memory. No. Joo. Tämä on kind of like it's sellainen kuin muisto, mutta ei ole hyvä muisto. Ja, Niin, kyllä joo, joo. mutta Se on... joo. Joo. Mun hyvä muisti on matta tapaan mun miehelle lentokoneella 11 vuotta. Joo. Joo. Mulla Joo. on hyvä On hyvä. muisto Joo. matkasta 11 Matkasta. vuotta sitten. Joo, Joo. mutta onko sun Mila helppo muistaa vanhoja asioita? Muistatko? Joo. Joo, joo. Mä olen. Joo. Joo, eli silloin sä voit sanoa, että Asiakkaan. mulla on hyvä muisti, mutta Mysti. sitten nämä kaksi, niin yksi kirjain vaihtuu muisto. Eli I Muisto, okei. remember well, mutta Remember, yeah. sitten memory, muisto Okei, okay. Memory on on muisto. muisto. Memory on Kyllä. muisto. Joo. Yeah, okay. Tämä Kyllä. kaksi on I Kaksi remember well. sanaa, jotka on vähän eri merkitys. Eli muisti on se Okei. Okay. how to remember things. Okei. Joo. Ja muisto, memory, on. Mutta joo, mutta tänään aihe on muisti. Joo, mutta kyllä se Remember liittyy myös. myös muistoihin ja se Okei. liittyy Okei. näihin. Puhutaan vielä lisää myös muistoista tänään. Okei. No Hyvä, joo. joo, kiitos. Moikka Martin.
Moi. Moi. Mitä kuuluu? Hei. Ah, kaikki hyvin. Joo. Nyt olen kotona. Tulin Okei. kotiin 2 päivää sitten. Okei, onko sulla pitkä vapaa? Ah, 1 kuukausi. Eli sä olet, kuinka Yksi pitkä periodi on töissä? kuukausi. Noin 4 viikkoa minä olen Joo. töissä ja noin 4 viikkoa minä olen kotona. Joo, aika kiva. Joo, ja Joo, mikä se hyvä. on? 5,5%. Joo, hyvä. Se on kiva rytmi, että sulla on 2 vuoroa, kotivuoro, vapaavuoro ja sitten sulla on työvuoro ja sitten sä olet 24/7, sä olet töissä kuukauden. Kyllä, on. Joo, okei. En työskentele 20 tuntia, mutta minä olen, mikä Matkalla. se on? Minä olen siellä 20. Niin, kyllä. Eli se ei ole vapaa-aikaa, koska Joo, ei, et ei. voi lähteä. Koko aika Niin. jotain voi tapahtua ja minun täytyy, Joo. että Joo. aloittaa Olla työskennellä. valmiina. Joo, valmiina. Joo. Joo. Kyllä. Okei. Martin, onko sulla hyvä muisti? Joo, minulla on hyvä muisti, mutta minulla ei ole hyvä keskittyä. Minulle on aika it's hard to concentrate. Joo. Mutta minulla on hyvä muisti. Joo, eli joo, se on meillä kaikilla on vähän erilainen. Erilainen asia on helppoa, erilainen on vaikea ja mulla on hyvä muisti, mutta en ole hyvä keskittymään tai sitten mulla ei ole hyvä keskittymiskyky. Eli 2 tapaa sanoa sama asia. Joo. Joo. Nyt mä ymmärrän, mikä on Joo. aihe. Joo, Simore. Ja, joo, mulla on, ja mulla on hyvä myöskin. eli sun on helppo muistaa Joo, asioita. koska, kun mitä tapahtui tänään, mä 1 viikon jälkeen, mä muistan, joo. Joo, sä muistat hyvin. Joo. Joo. Hyvä, hyvä. Okei, kiitos. Ja Sokheng, moi. Moikka, olen matkalla. Ääne on huono. Okei, pystytkö puhumaan? Joo, kyllä. No niin, kyllä mä kuulen. Ei superhyvin, mutta vähän kuuluu. Joo. Onko sulla hyvä muisti? Joo, kyllä. Mulla on hyvä muisti, mutta ei se kesti pitkä aika. Noin 1 viikkoa ja menee pois. Joo. Päästä. Joo, eli sulla on semmoinen lyhytkestoinen muisti on hyvä, mutta Joo. ei pysy, asiat eivät pysy mielessä. Mä kirjoitan vaikka näin. Asiat eivät pysy mielessä tosi pitkään. Eli silloin ne vaatisivat sitä, että sä toistat uudestaan ja uudestaan, että täytyy muistella Okay. uudestaan ja uudestaan. Ja tarvitsen paljon aikaa kertoa muisto. Niin, kerrata. Kyllä, joo. Okei, hyvä, kiitos. Kiitos. Esra, kuuletko mua? Mä luulen, että sä et kuule, koska mä näen, että mikrofoni ei yhdistänyt. Ehkä ensi kerralla, jos myöhemmin katsot tätä videoa, niin ensi kerralla voisit kokeilla tulla jonkun toisen laitteen, ehkä mobiilisti tai tietokoneella. Mutta mä vähän pelkään, että et kuule meitä. Tässä on vähän lisää sanoja. Ekalla sivulla oli vaan toi muisti, mutta nyt täällä on se Mila muisto myös. Haluatko selittää, mikä se muisto on? Muisto on, se on mitä tapahtuu
monta vuotta sitten. Kyllä, ja sitten sulla on jälki mielessä siitä, kyllä, joo, se on muisto. No, Selin, kun sä kuulet sanan aivoterveys, mitä tulee mieleen? No ensin tuli mieleeni, että aivot saa tarpeeksi lepoa. Ja että samalla pystyy toimimaan tehokkaasti. Joo, terveet aivot jaksavat. Mitä sä ajattelet, mikä voi häiritä aivoterveyttä, mikä vaikuttaa siihen, että aivot eivät voi hyvin? No, ehkä sairauksia ja sitten ylikuormitus voi häiritä aivojen toimintaa, jos vaikka työskentelee ilman lepoa koko ajan, se voi häiritä. Ja jos on geneettinen, onko näin, geneettinen syy, niin silloin nekin voi vaikuttaa kielteisesti aivoihin. Ainakin nämä tulee mieleen. Joo, siinä on varmaan ihan keskeisiä asioita. Joo, meidän pitää huolta meidän aivoista, että ne toimii hyvin ja ei kuormiteta niitä liikaa, mutta nykymaailmassa se on vaikeampaa varmasti kuin aikaisemmin, koska koko ajan tulee impulsseja ja jotakin, mihin meidän aivojen täytyisi jaksaa reagoida. No, Remia, mitä sulle tulee mieleen? Otetaan sulle vaikka, kun sä olet sairaanhoitaja, niin muistihäiriö. Mikä on muistihäiriö? Tiedätkö? Muistihäiriö. Mä en ymmärrä sanoa. Häiriö Muistihäiriö. on sellainen, voi olla aivoinfarkti, voi olla joku probleema aivoissa. Oh, joo. Häiriö voi olla Oh. pieni tai sitten se voi olla iso. Jos se on iso, niin sitten se on sairaus. Oh, onko se muistin sairaus? Joo, se on muistin sairaus. Mitä muistin sairauksia sä tiedät? Mulla on, minä tiedän, dementia. En tiedä suomen kieltä. Dementia. Dementia. Dementia ja Joo. Alzheimer's. Molemmat sairauksia tulee vanha ihmisen kanssa. Mutta se on youngsters. Se on all youngsters, young people. Onko se sellainen? Young people, those who use huumeita. Narkomaaneille voi tulla. Joo, narkotiks, huumeita ja alkoholia. Ihmiset myös kokemus muistosairaus. Se helposti
helposti forget. Asiat. Joo. Ja. Joo, mä Joo. laitan tuohon noin. Hyvä, kiitos. Martinille otetaan täältä joku sana. Mikähän voisi olla? Aivojumppa. Mikä on aivojumppa? Minun mielestä tämä pitäisi olla joku treenaaminen, koska jumppa on treena. Ja avojumppa voi olla erilaiset tehtävä, joka kehittävät aivot. Esimerkiksi tämä cross-sanat, joka se on, mikä se on suomeksi? Sanaristikot. Joo, kyllä. Esimerkiksi sanaristikot tai sudoku voi olla myös aivojumpa. Joo, noi on tosi yleisiä. Monet tekee näitä just siksi, että haluaa vähän jumpata aivoja. Ja. Joo, ja esimerkiksi mun äiti on vähän yli 80 vuotta, niin hän opiskelee englantia. Hän tykkää tehdä aivojumppaa. Joo. Hän aina sanoo, että minä en osaa mitään, mutta sitten hän yrittää aina opiskella. Hänellä on applikaatio, jota hän käyttää. Aivojumppaa. Tosi hyvä hänelle. Joo, kielen opiskelu on hyvää jumppaa myös aivoille. Joo, okei, hyvä, kiitos. Sokheng, otetaanpa sulle täältä joku sana. Otetaanko me toi muistitekniikka? Mitä sulle tulee mieleen sanasta muistitekniikka? Se on stretchi, kun joku tehdään niin kuin adaptiivista. Se on helpompi muistaa. Joka auttaa. Onko sulla joku tekniikka, mikä auttaa sua esimerkiksi suomen kielen opiskelussa? Joo, kyllä. Mä kerään sanaa, joka kirjoittaa melkein sanaa, mutta erilaisia merkityksiä. Joo. Käännätkö sä sun omalle kielelle? Joo, kyllä. Mä käännän englanniksi Joo. ja tekstiä. Lauseet ja miten tehdä lauseet aktiivisesti. Joo. Toi on hyvä tekniikka, toi keksiä lauseita. Se on sama, mitä Selin sanoi tuossa alussa, että tekee niistä lauseita. Tai vielä parempi on, jos sä teet tarinoita tai sijoitat niitä erilaisiin paikkoihin. Joo, hyvä. Okei, siinä on muita sanoja. Jos Esraa kuulet minut, niin jos et saa mikrofonia auki, niin voit kirjoittaa chattiin. Voit kysyä chatissa. Mutta tuleeko tässä mieleen joku sana? Haluatko kysyä? Onko kaikki sanat tässä ok? Vai haluatko kysyä? Onko tuttuja sanoja kaikki? Ei, mä haluan kysyä, mikä tarkoittaa opettaa hikitä. Heiketä. Joo, hyvä. Heiketä, joo.
Joo, hyvä kysymys. Tämä on, kun ihminen vanhenee, niin mitä muistille tapahtuu? Muisti. Muistiluo. Tulee vähän. Kyllä, tulee Ja heikko. sitten jo heikko ja paljon Ja huonoja. niin, se tulee heikko muisti. Ja tämä on sanasta heikko, weak, niin tämä on verbi. Eli mitä muisti tekee, se heikkenee. Muisti Heikkinen. heikkenee. Joo, se on valitettavasti aika monelle käy. Jotkut ovat, puhutaan, tiedätkö mikä on skarppi? Skarp. Se on niin kuin skarppi. Muisti on tosi terävä. Se on tosi terävä vielä, vaikka hän on 100 vuotta vanha, mutta usein muisti heikkenee, kun vanhenee. Ehkä ei muista nimiä niin helposti tai asiat unohtuvat. Ei tarvitse olla sairaus, vaan semmoinen ihan normaali muisti heikkenee usein. Ja toi vahvistaa on vastakohta, eli sä voit, niin kuin Martin sanoi, sudokuilla ja sitten muilla ristisanoilla, sä voit vahvistaa sitä muistin toimintaa, eli nämä on vastakohdat. Kiitos. Okei, hyvä, kiitos. Mä laitan meidän seuraavan sivun. Mä Muisti. odotan tämä heikitä. Mä odotan, koska olin melkein 51. Ei se vielä ainakin 30 vuotta, että sun täytyy odottaa. Malta odottaa vähän aikaa vielä. Ei se vielä. Ei vielä ala. Toivottavasti ei tule nopeasti. Joo. Joo, toivoo. Joo, mutta muisti ja oppiminen, niillä on usein yhteys. Eli jotkut meistä on tällaisia visuaalisia oppijoita, jotkut on kuulomuisti on hyvä, jotkut oppii, kun he tekevät. Ja siitä sanotaankin, että kun oppii tekemällä, niin se jää helposti mieleen. Suomessa suositaan tosi paljon sellaista, niin kuin, tiedätkö mitä tarkoittaa soveltaa? Soveltaa. Tai käyttää tai niin kuin testata asioita. Suomessa koulussa aika vähän opitaan ulkoa. Kyllä sitäkin on, mutta ei, mä tiedän, että aika monessa kulttuurissa täytyy muistaa tosi paljon, lukea joku asia ja sitten täytyy muistaa se ulkoa. Mutta Suomessa enemmänkin koulutraditio on sellainen, että siellä täytyy lukea teksti ja sitten täytyy tehdä siitä jotakin uutta, eli soveltaa, apply. Se on niin kuin, tai käyttää sitä vähän eri tavalla. Niin toiset ovat tosi hyviä siinä, että he muistavat asioita, runoja ja tekstejä ulkoa ihan samalla tavalla kuin siinä tekstissä on. Oletko sä hyvä oppimaan ulkoa? Tai sitten täällä on toinen tällainen, painatko sä asioita mieleen? Eli se on vähän niin kuin, jos tässä on nyt joku, mulla on vaikka tämmöinen näin, niin mä painan sen mun pään sisään. Mä painan sen mieleen jonkun asian, joku fakta. Nyt mä muistan sen lopun elämäni, painan sen mieleen. Vai opitko sä tilanteissa, kun sä ehkä teet jonkun virheen ja sit sä huomaat, että ahaa, tämä ei toiminut näin, ja sitten sä muistat, niin ehkä voit kommentoida, miten
sä opit parhaiten? Miten selin opit? Millainen oppija sä olet? No, mä en osaa sanoa, millainen oppija mä olen. Eli mä en lähtisi valitsemaan näistä. Eli olenko mä visuaalinen oppija tai mikä se oli, kineettinen oppija. Joo, se on se niinku tekemällä oppia. Joo. No, mun mielestä se on sekoitus oikeasti kaikessa. Joo, koska esimerkiksi kun mä käännän elokuvia tai dokumenttielokuvia tai sellaisia, niin joskus siellä tekstillä ei näy hahmojen nimeä, ja mun pitää sitten muistaa kasvoja, jotta mä voin kirjoittaa oikein, kuka sanoo mitä. Ja mä oon tosi hyvä muistamaan kasvoja esimerkiksi. Mutta Joo. samalla, kun mä kävelen, mä kuuntelen podcasteja, ja kun siellä joku sana toistuu koko ajan, niin ja mä katson sanakirjasta, mitä se tarkoittaa, niin mä pystyn muistamaan sitä myös hyvin. Mutta tämä tapahtuu vain, jos mä pystyn keskittymään. Joo, joo. Eli, ja ehkä toinen voi olla, toinen esimerkki voi olla, mä puhun muuten tosi paljon suomea itselleni, ja sekin auttaa, ja ehkä se voi, ehkä tätä voi lasketa kineettiseksi Sä oppimiseksi. kokeilet sitä, joo. Joo. Puhut sä itsellesi vai itseksesi? Mikä on, kumpi on oikein? En tiedä. Molemmat on ihan oikein. Okei. Joo, siinä on vaan pieni ero, että jos sä puhut itsellesi, niin sit sä tavallaan niin kun, se kohde olet sinä. Eli sä kerrot itsellesi, mitä sun pitää tehdä, että no niin, no niin, eli nyt mene jääkaapille ja ota sieltä jogurttia. Ja sitten jos sä puhut itseksesi, niin sä tavallaan keskustelet itsesi kanssa. Okei, itseksesi sitten. Joo. Joo, molemmat on ihan hyvä. Joo, eli sulla on aika, voi sanoa, että monipuoliset muistin strategiat. Ja mä luulen, että suurin osa ihmisistä on sellaisia, että on sekoituksia. Mutta sitten jos pystyy myös käyttämään niitä kaikkia noin monipuolisesti, niin se varmasti saa sen muistin tosi tehokkaaksi. Joo. Entäs Remia, miten sä opit parhaiten? Mä luulen, mä oppin asiat vai kuunnella ja keskustella. Joo. Nyt mä opiskelen suomen kieli. Monet sanojat on vaikea mulle. Mutta mä compare any situation like Mä vertaan like tilanteita. että en muista tilanteita ja Joo. tilanteita, se on helposti mulle muistaa. Joo, eli sä vertaatko sä eri tilanteita Joo. toisiinsa vai vertaatko sä, miten se olisi? Joo. Mä vertaan tilanteessa mun elämästä. Joo. Joo. Joo, joo, eli elämän aikana, joo. Joo. Ensimmäiseksi se, jos mä opiskella uusia sanoja, sitten mä
compare that things in my home. Joo. Joo, mulla on tämä asiat, then mä voin muistaa. Joo. Eli se, mä ajattelen, Remia, että toi on myös tosi tehokas strategia, että juuri se, että sä yrität sijoittaa sen asian jonnekin ihan käytännön paikkaan ja myös tutkimusten perusteella se keskustelu, kun me puhutaan, keskustellaan, niin silloin se muisti ottaa ne paremmin sisään. Kyllä, joo, tosi hyvä, kiitos. Haluatko Mila kommentoida, miten sä opit parhaiten? Opin paremmin, joskon luen, kirjoitan, kuuntelen usein tarinoita tai YouTubessa esimerkiksi Gemara. Joo. Joo. Ja muistan kuulimanne uudit sana. Ja tutkiminen yhdilleen tai parannus. Joo, eli sä luet uudelleen, eli se toisto on sellainen. Joo, eli jos sä opit lukemalla ja myös kirjoittamalla, niin mä ajattelen, että sä oot aika, voi olla, että sä olet visuaalinen, mutta sulla on myös toi auditiivinen, että sä kuuntelet myös, opit kuuntelemalla, niin silloin. Ja mä ajattelen myös, että silloin kun on sekä ääni että kuva on kaikki aistit käytössä, niin silloin se on tehokkaampaa, kun on jokaisia voi käyttää. Joo. Ja sitten, koska olen, mä opiskelen koulun kauneuhoja, Joo. joo, mä kautan, mitalle on flashcard, Joo. ja kuvia, ja joskus filmamme oppilaat kanssa. Ja joskus, koska mä opin, mä autan toki opitus englannin kieli. Joo, koska oppilaat ei puhu englantia hyvin. Siksi Joo, mä, joo. joo, sitten mä opettaja kerroi, että mä autan silitän, mitä on englanniksi, koska hän on hyvä Joo. englanniksi. Joo. Joo. Mutta Joo. tämä flashcard and kuvia ja visualization is, ja on paremmin. Kyllä, jo toi visualisointi ja Joo. tosi, tosi tehokas oppimisen tapa on, jos sä ensin osaat itse jonkun verran ja sitten sä todellakin sä opetat jollekin toiselle, niin silloin se siirtyy sun syvään muistiin, kun sä joudut sitä niin kuin miettimään, miten sä selität sen saman asian toiselle, niin toisen Joo. ihmisen opettaminen on tosi hyvä Joo. muistin strategia myöskin. Joo. Ja Joo. sitten mä opin myös, ja koska Niin. mä olen, mun suomen kieli ei hyvä, sitten ja mä opin samalla tavalla, ja Joo, kun olin joo. luokassa. Joo. Joo, kyllä. Siinä oppii koko ajan ja sitten Joo. Joo. lapset ehkä kysyvät samoja kysymyksiä kuin sinä haluaisit kysyä. Joo, mutta nykyään lapset kiinnostavat, interested, Joo. puhu englantia, koska kun mä puhun suomia, he sanovat, että mä en puhu suomia, mä haluan puhua englantia. Joo, se on sekä positiivinen että ei niin hyvä asia. Joo. Sinun täytyy puhua suomea, mutta heille se on hyvä, koska he oppivat englantia.
Joo. Joo, mutta joo. Se on joka tapauksessa kommunikointia, vuorovaikutusta, niin se on tärkeä juttu. Ja siksi sun Gimadan on hyvä harjoitella. Se kiitos jo. No, hyvä, kiitos. Entäs Martin, haluatko sä kommentoida, miten sä opit? Kyllä, minä olen kinesteettinen oppilas, mutta minulla on tapa, se on to trick myself. Esimerkiksi jos minun täytyy oppia jotain ulkoa, esimerkiksi runoja, sitten minä muistan tarinoita, mitä tapahtuu, ja sitten riimi tulee automaattisesti. Minä en muista sanat, mutta minä muistan tarina. Joo. Joo, eli sä olisit hyvä actor. Sä Joo, voisit. voi olla vähän acting. Joo, joo. Mutta se toimii aika hyvin minulle. Joo, tarinoissa. Ja silloin myös pystytkö sä joskus näyttelemään niitä tarinoita, että jos sä esimerkiksi olet kotona, niin puhutko sä, mitä sä teet? Ei, Ne en on ole. enemmän fiktiivisiä tarinoita. Mutta Joo. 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 Toi on mulla on yksi sellainen täti, joka muisti ihan kaiken. Että hän oli ehkä samantyyppinen kuin sinä. Hän muisti tosi paljon runoja ja hän muisti myös kirjoista. Hän katsoi yhtä sivua ja sitten hän muisti sen sivun ulkoa, että hän puhui tarinoita. Ja en tiedä sitten, jos joku keskeyttää hänet, niin sitten hän ei ehkä muista sitä loppua, mutta se on mielenkiintoista, miten eri ihmiset muistaa eri tavalla. Joo. Hyvä. Okei, kiitos Martin. Ja Sokheng vielä, haluatko sä kommentoida sun muistia, millainen oppija sä olet? Joo, kyllä. Kun minä opin suomen kieltä, että mun ammattini oppi harjoitelemalla ja pilottu vastauksen ja yritän vastata kysymykseen itseni ja kysyä itsestäni, että muistako vielä. Joo, en vielä muista, menee takaisin opiskelemaan samaa sanoja. Joo, eli tarkoitatko sä, että kun sä opiskelet, niin sä kyselet itseltäsi, sä teet kysymyksiä itsellesi. Kyllä. Joo, ja yrität. Esimerkiksi kun mä käyn suikussa ja mä kysyn itsestäni, että tänään paljonko sanoa, että mä muistan. Joo, mä en Joo. vielä muista. Mä Joo. menen opiskelemaan uudelleen. Joo, eli sä testaat muistia ja sitten kertaat. Joo, hyvä. Eli sulla on aika systemaattinen strategia, eli sä oikeasti, ja se varmasti kaikki tosi hyviä vinkkejä myös teille, jos tarvitsee kokeilla jotain uutta tapaa. Mä uskon, että tässä ei ole varmasti kaikki muistin tyypit, niitähän on varmasti monenlaisia muisteja, mutta esimerkiksi nyt näihin kolmeen tyyppiin on jaettu. Hei, muuten mä laitan teille, jos kiinnostaa ihan suomen kielen harjoitteluna, niin voit tehdä tämmöisen oppimistyylitestin. Tämä ei ole mun tekemä, eli tämä on jostakin mun arkistoista löytyi, mutta siinä on ihan hyviä sanoja. Voit ihan sanojen oppimisen mielessä katsoa, onko siinä joku uusi sana. Hypätään täältä. Teillä oli hyviä tekniikoita jo, eli täällä on paljon juuri sitä, mitä sanoitte, on täällä erilaisia
asioita, millä voi auttaa muistia, mutta mennään eteenpäin, otetaan teille vielä tilanteita. Ennen kuin mennään tilanteisiin, niin sanotaan, että jos sä kuulet, niin sä muistat 20%, jos sä näet, muistiin jää 30%, jos näkee ja kuulee, muistiin jäisi 50%, ja sitten jos sä sen lisäksi puhut, niin jää 70%, jos sä sit vielä toimit ja teet jotakin, niin 90%. En tiedä, pitääkö tämä paikkaansa. Mä ainakin itse uskon, että mä kyllä muistan aika paljon enemmän kuulemalla, mutta, ja uskon, että teillä on ihan sama juttu, mutta tämä on jostakin vanhasta tutkimuksesta on muistia tutkittu. Mennään eteenpäin, me ei ehditä kaikkia tässä. Ei ole kuvaa, mutta kuvittele, että olet sellaisessa tilanteessa, että et muista jonkun henkilön nimeä ja olet vähän nolo. Mitä sanot, Selin? Hei, mä olen tosi pahoillani, mutta mikä sinun nimi olikaan? Tämä varmaan johtui siitä, että mä oon ollut tosi kiireinen tällä viikolla, että mä en muista nyt sun nimeä. Joo, tämä on siis todella nolotilanne. Ja Joo. mulla joskus käy sillä tavalla, että mä niin kun, mä en ole, mulla ei ole kauhean hyvä kasvomuisti, mutta kun mä kuulen, että ihminen puhuu, niin sit mä tunnistan. Ja sit jos mä näen vain kasvot, niin älä, jos joku teistä tapaa minut joskus jossakin, niin sit kannattaa sanoa, että hei Marja, että minä olen se ja se. Koska se joku asia auttaa sitä muistia, mutta jos ei osaa yhtään yhdistää, että missä minä olen tavannut tämän ihmisen, niin se on hirmu noloa. Joo, tietysti tämä tietokoneaika on sellainen myös, että me ei ehkä ole, niin kuin mä en tiedä, mä tiedän teidän äänet, mutta en tiedä minkä näköisiä te olette kaikki. No, Remia, sä olet vanhan ihmisen kanssa. Hän ei muista jotakin asiaa. Sä yrität auttaa häntä muistamaan. Mitä sanot hänelle? Anteeksi. Voinko auttaa sinua muistamaan, missä on sinun puhelin? Minä luulen, että sinä en muista, unohda sinun puhelin. Juuritatko sinä once more? Vielä kerran. Vielä kerran. Joo. Joo. Kyllä. Voin auttaa. Joo, voin auttaa. Joo, sit voi ehkä kysyä, että missä sä olet käynyt tänään, olitko sä keittiössä, olitko sä vessassa, missä sä olet Joo. käynyt tänään. Muistatko, kenelle soitit viimeiseksi? Joo, kyllä, hyvä, kiitos. No, Mila, sulla on nyt joku ehkä vanha naapuri tai ystävä, joka ei ole ihan nuori, ja hän
ei muista jotakin sanaa. Tai sitten hän voi olla esimerkiksi maahanmuuttaja ja sitten, tai joku lapsi, hän ei ehkä muista englannin sanaa. Mitä sä sanot? Okei, joo. Mä en. Ah. On vaikea muistaa jotain sanaa. Paikka. Joo. Ah, okei. Moi. Mikä sä itse? Mitä paikkaa sä haluat mennä? Mä voin auttaa sinua. Joo. Kun sä haluat mennä kirjastoon, sinä voin kabelin seuraa ja sitten kennu vasemmalla. Siellä on kirjaston. Käänny vasemmalle. Joo, ja jos esimerkiksi se sana, mitä hän ei muista, on kirjasto, niin silloin sä autat häntä, sä tarjoat. Jos sä haluat mennä kirjastoon, sä voit mennä tuonne ja sitten Joo. käänny vasemmalle. Joo, Okei. selvä, Kiitos. hyvä, kiitos. Sitten taitaa olla Martin, sun, en tiedä onko sulla tällaisia tilanteita. Sun kaveri kertoo saman asian monta monta kertaa. Hän ei Joo. muista, että hän on kertonut sen jo. Se tapahtuu jo. Minulla on ollut tämmöinen semmoinen situaatio. Ja Joo. minä just selitin, että joo, sinä kertoit tämä minulle viimeinen viikko, kun olimme kahvilassa. Tai milloin se oli? Kyllä, joo. Sä kerroit tämän mulle jo viime viikolla ja joo, mulla on myös monta kertaa ollut tämä sama ja minä itse puhun monta kertaa saman asian, kun en muista kenelle olen jo kertonut. Voi Joo. olla monta ihmistä. Joo. Joo, sä kerroit tämän jo. Älä Joo. enää, mä en jaksa enää. Sä 5 kertaa jo kerroit. Kyllä. Joo, kyllä. Yksi kysymys ensimmäisestä kysymyksestä. Jos et muista jonkun nimeä, Kaima, onko Suomessa saman nimen ihmiset, ovatko he Kaima tosiaan? Joo, Kaima on saman Joo, niminen. Joo, joo. jos sinä olet Martin, me olemme Kaima. Joo, te olette Kaimoja. Joo. Kaksi Martinia, he ovat Joo. Kaimoja. Ja jos joku siellä kuuntelee, jos joku on Marja myös, niin me olemme Kaimoja. Joo. Joo. Kiitos. Joo, kyllä. Onko se, millä kielellä se on myös Kaima? Ei, minun kieli on eri sana, mutta minä tarkastin ja se kaima tuli, mutta ei ole, en ollut tosi varma, jos on Varma. oikea sana. Joo. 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 Jos on oikea sana. Joo, se on hyvä kysymys, kiitos. Joo, kyllä, se on ihan oikea. Sokhengille tulee vielä viimeinen tilanne. Tämä tapahtuu meille kaikille, olen aika varma siitä. Sulla on joku tavara hukassa, et tiedä missä joku tavara on. Mitä sanot? Saisiko auttaa mua, loisin mun kännykäs? Mä en tiedä, tänään me laitan mihinkään. Mä en tiedä, mihin mä laitoin sen. Tapahtuuko sulle usein? Joo.
koska joskus mä laitan laukusu ja sitten mä loisin mun makuuhuone, mutta on kadonnut ja sitten mä soitan, mä kertoo mun mie ja hän soittaa mun puhelimelle. Kyllä, se on hukassa, se on kadoksissa, se on kadonnut. Mä en tiedä, missä se on. Mulla tosi usein käy tämä. Aina on joku tavara hukassa, vaikka aina mä päätän, että mä laitan samaan paikkaan, mutta ei onnistu. Hyvä, hei kiitos. Meillä meni taas tunti nopeasti. Täällä on, mä laitan tämän materiaalin videon alle, niin täällä on vielä lisää, jos sua kiinnostaa muistiin liittyvä. Tämä oli aika pitkä materiaali, mutta tunnin aikana ei ehditä paljon, mutta löydät sieltä paljon sanoja. Mä laitan sinne vähän kuvia vielä lisää, koristelen sen tämän tunnin jälkeen ja lisään tuonne videon alle. Kiitos paljon kaikille ja hyvää viikonloppua. Ainakin Selinillä alkaa viikonloppu. Joo, kiitos. Loppuviikkoa kaikille. Kiitos ja moi. Moikka. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Kiitos. Moi moi. Hei, nähdään. Kiva jotta. Hyvää yötä myös.